No niin. Mitähän ollaan niinku Urjalassa nytten ja siellä minä olen tämmöisessä mökissä. Mökissä ja erämessut tosiaan alkaa sitten torstaina. Huomenna vielä paikkoja pitää kuntoon laittaa ja osastoja. Sitten on siellä Valajärven VK-storen osastolla niin torstaista sinne sunnuntaihin asti palvelemassa ihmisiä ja esittelemässä jikeä ja sun muuta ja sinne voi tulla morjestamaan messulle, että ei sinne mitään ja tieltä saata vähän päivitystä aina tehdä muuten niistä vlogia ja näin nikkästi ja Ojaamo Olli tullut, totta kai Olli on kanssa siellä meidän osastolla ja näin pois pää. Mutta ei siinä mitään, tänään olisi tarkoitus sitten kalastusjaksokin tehdä. Yksi jakso ja sen verran voi sanoa, että mulla oli elämäni kuha kiinni. Ennätyskuha oli kiinni ja se karkas perkele. Se pääs karkkuun, siinä kävi niin, että minä olin ropsotanut siinä koko niinku aie ja kuhia tuli ihan hyvin ja niin sitten vaihan semmoisen kevyempää vappaa, eli kendosainin vappa, joka on niinku semmonen vähän kevyempi, oikeastaan ahvenen, mutta rupesin testaamaan sillä kendosainilla, mulla on siinä 0,16 siima ja testiheet on se ja sitten ensin tuntui semmonen pikku niinku semmonen tärräs ja sitten rupesi tuntumaan niinku olisi ollut tuo lihasäkki siiman päässä. Se ei tehnyt minkäänlaista, se tuli vaan. Se tuli ja tuli, kun veti. Eikä mitään, ei mitään, ei niinku. Minä luulin, että se oli jossain tukissa kiinni. Sitten se tottuus rupesi valakenemaan, kun saattiin vähän sain lähemmäs sitä. Sitten se alkoi potkimaan ja ei siinä mitään. Sitten kun se oli, alkoi näköyhteys tulla, se pinta rupesi tulemaan ensimmäisen kerran, niin minä huomasin, että jaha. Siellä oli kaveri pyrstöstä kiinni. Pyrstöstä oli kiinni ja se oli iso. Minä nyt ootin niin kauan, kun minä luulin ensin, että jos on selästä, niin monesti se tuntuu, selästä sattuu kuhakki olemaan kiinni, niin, mutta tämä oli sitten, kun se pinttään tuli oikeasti ja se näki sen pittuen, niin sanotaan, että 60-65 senttiä plus 4 kilonen, vähintään 4 kilonen oli se kala. Ja se tuli kaikki ja sitten niin lähelle, kun siinä oli yksi poika sitten, niin minä sanoin sille, että ota sinä tuo haavi ja siinähän minä nyt ensin minun olisi pitänyt mennä itse siinä hyökätä sinne vettä, kun mulla oli kahluuhousut jalassa vielä, kun minä olin siinä koskella, niin olisi pitänyt itse hyökätä sinne vettä, vaan se haavin kanssa, niin eihän se kato, kun me oltiin kivikon vielä, niin äkkiähän minä koti, kyllä siinä aikaisen mänkun sen pumppas sieltä. Se oli pyrstötä kiinni, mutta sitten se teki sen viimeisen, kun se oli ihan sinne haavi, että olisi kohta suonut, niin se kun lässätti pyrstöllä kuule kunnon potku, niin se oli siinä. Morjens! Mutta tätä se kalastus on. On niitä ilon hetkiä ja sitten on näitä tummia hetkiä. Mutta niitä se vaatii, että se kalastus, se on se kalastuksen juju nimenomaan. Mutta jalat tärii sen jälkeen puoli tuntia vielä. Vielä oli semmoset tärinät vielä, kun ei hyvää päivää. Se tunne, kun sä näet, että miten paksu mötikkötä se on. Se on niinku sitä kaalasta niinku piästä alaspäin. Se on oikein niinku se mahaosan. Se on semmonen oikein semmonen paksu mötikkä. Hoho! Mutta katsotaan, kun minä saan kalastusjakso ulos, kun minä rupean sitä kohta tässä väkertämään, niin pääsette näkemään näitä hetkiä ja sen tuskan huudon. Mutta ehkä tässä tämän kummasempia. Vähän informaatiota, että missä täällä ollaan, missä se pottu on menössä ja vaeltamassa, niin tiellä sitä olla. Kauri on siellä, hyvin toimi. Hyvin vetää kutoskone, kun painaa kaasua, niin ei muuta kuin
ruplatta ja 8 litraahan tuo suunnilleen on sataselle syönyt nyt, kun mitä minä olen sillä ajellut, että ei se loppuunsa edes pahaa ole syömään. Riippuu ihan miten sitä poliinta polokkoa, mutta ei tässä tämän kun lopetellaan näihin kuvia tunnelmia. Nähdään erämessuilla, ketkä on tulossa. Morjens!